No jotta, Tilu lei. Minä olen Maaliskasi 2. Tämä on My Friend Pedro. Eikä, siinä jatketaan matkaa siitä, mihin viimeksi etin. Viimeksi ammuttiin se bossiton prätkän päältä jonnekin tonne kaukaisuuteen tuonne suuntaan luultavastikin. Ja täällä meillä on ihan selkeästi joulu päällä ja what a snazzy poster! It says, welcome to the National Bounty Hunter Association's Christmas Party. Elikkä täällä, onks tää nyt joku hienovarainen viittaus tohon NRA:han, mikä on tää Jenkkilässä toi se instanssi, mikä koko ajan lobbaa ampuma-aseiden puolesta. Nähtäväksi jää. How nice of them to get organized. Ehkäpä. Good thing we don't have any bounty on our heads. Most tunnet luulet väärin. Sup. No ei tarvi olla tolleen ilkeä, mutta kaikilla teillä on niinku ensinnäkin maailman rumimmat noi villapaidat. Et kyllä muakin hävettäis, jos mulla olisi tollanen. Toisaalta jos mulla olisi tollanen, mä pitäisin sitä lähestulkoon jatkuvasti paitsi kesällä. Ho ho ho, welcome and Merry Christmas everybody! It's me, Father Christmas! Ei näytä nyt siltä. Ei, niin, no se olikin vaan Danny. We all know fathers are just disappointing authority figures anyways. Okei, synkkä. I'm glad to see so many faces out there. Niin yleensä ottaen niin keskimäärin ihmisillä on yksi naama per henkilö, että... But let's cut to the chase. I know why you all bothered following the dress code and showing up tonight. The mega Christmas bounty. Oh shit. This year the juicy bounty is super fresh and said to be in the area. Oh no. That's the guy. Well, hot dang, ain't that lucky? Spread out, don't let him get away. Musta tuntuu, että tästä tulee huonoa hommaa. Miksi sulla kaikilla on muuten noin käsittämättömän palikkainen toi pää? I'll be waiting in my office for whenever you're ready to claim the reward! So much for laying low, no niinpä niin. There are too many of them. Time to leg it. Myyty. Jotenkin näiden hyvien ideoiden saattelemana niin eteenpäin. No nyt alkaa taas tää teknojumppa tohon taustalle. Well, that was probably second worst party I've ever been to. Mikä on sit se huonoin? We need to get to the bottom of who put that bounty on your head. No, äkki sitä vois kuvitella, että se on ehkä se rikollispomo, mikä meet niin kun äsken yritti niistä. Ja kuka sanoi, että se on oikeesti koot? Ehkä se vaan soitti niin kun johonkin maksulliseen numeroon, mistä voi sanoa, että niin kun, hei, banaanimiehelle tappotuomio, nyt on niin kun, tilanne vakava. Head to Denny's office and maybe he'll let us know if we ask nicely. Jotenkin musta tuntuu, että me kysytään pistoolein. Jos mä tän väännän, niin... Oh. Hyvä! Sehän meni silleen niinku jokseenkin ihan näpsäkästi. Pitääks toi... No niinpä niin. Hojoo! No! Mä ajattelin, että se olisi voinut mennä vähän nätimminkin, mutta pitääks taas ampua, niin tästä pääsee ponnistaa. Ei oo ihan hirveen montaa veitikkaa. Pääsikö ostaa oikeastaan ylöspäin? Tää näyttää vähän epätoivoiselta. Itse asiassa jos mä... Pik! Tää näyttää sen verran piilojemmalta. Täällähän on pakko olla jotain. Ei mitään. Miksi mä oon niinku hyvin skeptinen tän suhteen? Hoi! Nope!
Veska ottaa näin ihan peruspistoolit käteen, kun näistä nyt ei kuitenkaan noin niin kuin ammukset lopu kesken, niin paljon mun itseasiassa... Meniks mulla niinku siihen bossikladikseen käytännössä kaikki ne mun vaivalla keräämät ammukset? I call bullshit. Pyunk. No se olisi kyllä voinut mennä ehkä vähän näpsäkämminkin, mutta tota... Kyllä tästä. Niin kun... Ui... Nyt on pakko olla täällä ylhäällä jotain. Jepa! Täällä on vaan helapakettia. No. Ei me tarvita sellaisia. Nup. Vähän hidastellaan jotain alastuloa, ettei tota... Tuu ihan... Paska laskeutuminen. Blink! Miten vaan, että... Miten kautta kaveria pitäis ampua, että tota... Varmaan ihan vaikka pyssyllä. Se olisi varmaan aika hyvä lähtökohta tähän aiheeseen. Tää nyt vaikutti menevän niin kuin aika paljon putselemmaksi. Oh, shit pickle. Hyvä. Ja sitten jos mä... Tässä olisi pitänyt olla nopeampi. Elikkä... Tällä viisi. Noniin, hyvä homma. Näinhän nämä hommat selviää ja... Pablo lopettaa nyt on pyssyllä tähtäilemisen. Pink? Bang, bang, bang. Hyvä, ei tullut mitenkään ihan hirveän merkittävää elämää. Mutta tota, kyllä mä tän varmaankin kestän. Mua nyt vähän niinku tavallaan ahistaa niinku tää putselamaisuus tässä, että kuin portal tästä pelistä tulee. Ja tota, ei me nyt oota mitään sellaista... Wait, what? Oh. Ponk, ponk. Ja sitten vääntää vippu. Ja sitten varmaankin ampu tuo härveli. Jo vain. No. Hyvä, siitä ei tullut mitenkään ihan hirveä merkittävästi läiskää. Ja sitten jos... Bang, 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 headshot, headshot! Ja hidastus pois päältä. No yritähän nyt hyppää sitä. Noin. Niin aivan, sinne saisi mennä käyttämään samari tuplaveita, mut kun ei pystynyt millään. Mä luulen, tota ehkä kantsuu himmaa vielä jonkun aikaa. Come on! Nyt on sanottu, että nyt oli niinku keskimääräistä kehnompi suoritus. Suorastaan niinku hävettää itteekin. Mites mulla on toi... Ei oo vielä mitenkään ihan hirveen... hurjaa määrää tota... ammuksia tohon... Mikä toi on? SMG-hän. Ponk. Mitäs toi tekee? Tommosen. Oh shit. Ponk. And then what? No niin, hyvä. Tää olikin paljon yksinkertaisemmin, mitä tämmönen niinku, Maron aivan yksilö pystyy odottamaankaan. Taktinen ohi. Level complete. Musta tuntuu, että tästä nyt ei tullut mitään ihan hirveän huikeeta. Mut kaikki tapettiin... Ja tota, B for Bravo! Ei kai siinä. Aika geneerinen mainos. Buy stuff. Ei nyt ei kyllä tarvista tavaralla. You think that this place was supposed to be the city that finally united the community? Kyllä mä tänä kohta lausun oikein. Tässä saattaa mennä joku tovi. Municipalities.
Se oli varmaan hyvin rallienglantia, mutta täällä meidän. Se kuulosti vähemmän änkytykseltä kuin toi mun äskeiset 14 ylitystä. But the politicians couldn't agree on which font type to use for the logo. Tämähän oli oikeastaan olennaisin juttu. So the whole project got abandoned and this... Miksi tää on näin vaikeeta? Miksi me menen samaan? Se on nyt kaksi sanaa eteenpäin, mitä pystyy, niinku, pitäisi niinku, pystyä lukemaan ja siitä mä niinku, tyrisen. And now it's just a political gray zone that nobody wants to claim responsibility for. Okei, no... Täytyy sanoa, että yllättävän synkä realistista. Bing, bing, bing. Nope. No, ja täytyy sanoa, että olisi se voinut mennä huonomminkin. Hau, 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 loppuu tommonen. Ja mä taas huomannut, että sillä oli alakerrassakin veitikka. No, mutta tämähän menee aika näpsäkästi, jos juurikin näin. No, no, yritän nyt oikeaan suuntaan. Oh, tää rupes tekemään itse juurikin näin, että näitä letkyjä pitkin pystyy menemään vain alaspäin. Kun painaa tuplaveita, se rupeaa vetää tätä ihme piruettia, mikä ton nimi nyt onkaan. Hajop, hajop. No, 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 no. Bang, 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 bang. Ja tosiaan tää nyt pitänyt jollain tasolla hiffaa, että noissakin voi pyöriä. Musta tuntuu, että nämä kaverit jää ihan oman onnonsa nojaan sinne. Mimmonen teräspeden keikka tästä tulee? Kuole, kuole, kuole! Varmaankin tänne päin ja hajop! Nyp! Tulta munille kirjaimellisesti. Ykäntämättä nyt on vähän oli tommoista laamuilua, että etäältä noitten muiluttamista, mutta tässä kohtaa mä oon valmis hyväksymään kaikki olien korret. Ammuksia. Tää tekee mitä? Mä luulen, että se jätetään ehkä toiseksi noin. Okei, okay. Jotenkin mun pitää päästä tästä tonne. No niin, tietenkin. Ei. Näin. Ja tohon hypätään ja sitten piu. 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 No niihihi. Hyvä. Sanoin, että melkein onnistuin painaa oikeita nappia siinä. Tätä piu, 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 piu. Mikähän toi hohtava juttu? Ah, niin se on paistinpano. No niinpä tietenkin. Hoi! Älkää nyt perhana! Pi, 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 piu. Jotenkin musta tuntuu, että ehkä mua ei kiinnosta toi sun olemassaolo siellä. Ponk! Toi yksi viitikka saa nyt mun puolesta... He! Joo, tosiaan jäädä tonne, että niinku aivan sama. Sanoin, että se oli aika melkoinen antikliimaksi. No, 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 no. Mä ajattelin, että miksi se nyt ei... No, se nyt ei vaan ei äsken mahtunut sitä millään. Nope. Come on, ammun nyt vaikka sitä päin. Ja hoja! Hoja! Nope. Nope. Varmaan niinku tosi viippiä kommentoitiin tässä kohtaa, mutta mut kun tilanne on nyt tähtäkään se, että... Toi vatipää ei suostunut kuolee. Elikkä sit tehdään tää homo niinku sille, että taktinen lähestyminen. Hajop.
Ajo. No ei perässä, silläkin oli niinku suora näköyhteys. Oi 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 no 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 no. Täytyy sanoa, että jos välillä voi pelaa huonosti, niin tää oli nyt, tietääkö se. Olisiko tää kentän loppu? Olis. Täytyy sanoa, että toi menee niinku ihan törkeäksi räpätämiseksi, että loppuu kohteen. Hävettää. See for come on! Ja toi kaveri katsoo, että dude, mitä sä oikein puuhaat? Täytyy sanoa, että en mä tiedä itsekään. Mikä on toi ääni? It looks like Danny settled into this place quite well. Kui? People always said he wanted to rule a kingdom, even if it was an empty one. Toisaalta, what's the point? Punk. Tässä oli tällainen ketku, kuulkaas. No niin. Elikkä... No, mut helvetin hyvä. Sehän meni niinku enemmänkin kuin näpsäkästi. Joskin... Come on! Ai mä sain sen kaikesta huolimatta. Tässä mulla nyt on sitten... urheilla vielä vähän matkaa näillä peruspyssyillä. Kyllä tässä varmaan kohta... Hyvä tulee. Kyllä mä luulen, että noihin voitaisiin ehkä jo ottaa vähän... Vähän kättä pitempää. Mä olisin voinut tästä niinku... Tiskin alta ampuu nää kaverit ihan suoraan. Herp, paderp. Noni, no se kaveri ei sentään ihan hirveästi laittanut hanttiin. Sano, että en ymmärrä, että minkä takia toi luukku aukesta samalla kun noi veisselit kuoli, mutta hei, mä oon valmis hyväksymään tämän. Bang. Täytyy sanoa, että välillä käy ihan ahdistaa. Bing, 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 bing. No, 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 älä oo tommonen. Näissu. Ja sit varmaan pik. No. Oikeestaan, tota kaveria mun on ihan turha lähteä tapaamaan, mitä sä... Well then. Mut kuin mä pääsen tonne takas? Ah, no, derp. Sano, että niistä luodeista ei kyllä mikään mennyt kotiin päin. Ja tää näyttää nyt sille, tässä pelataan kyllä niinku sellaisen... Mikähän sen pelin nimi oli? Siinä, mä muistan, että oli joku tämmönen peli, missä kimmoteltiin hirveästi näitä luoteja ja niitä pyrittiin osumaan johonkin. Ja yllätävä kyllä sen nimi nyt ei ollut My Name is Pedro. My Friend Pedro. Jotain siihen suuntaan. mä mietin vaan, kun mä jotain niinku tässä enempi tämmöstä niinku aika varhaisen liitukauden jotain DOS arcade-peliä lähestulkoon. Joten kyllä kuollakseni kanssa päähän, niin mikähän se olisi voinut olla, mutta well. No hyvä, nähdään. Kuolee aika näpsäkässä. Lähestulkoon kaikki ja kenttä loppuu siihen. Täytyy sanoa, että mä tavallaan osaan kyllä arvostaa tätä, että tavallaan osaan arvostaa. Mitäköhän mä nyt oikeasti äskenpäin yritän tässä sanoa? mä arvostan tätä, että nämä kentät on tällaisia lyhyitä, että näissä ei niin kuin... Tuu sieltä, jos mä niin päätän olla sellainen niin kuin ääripäin idiootti ja päätän kuolla kentässä, niin ei mun ei tarvitse koko kenttää ottaa niin kuin uudestaan. Tässä on niin kuin aika tiukat setit näissä. Arvostan. Respect. Sopii tämmöiselle vatipäälle, kuten allekirjoittanut. Joink! Tuleeko banaanijuonteja kohta kertomaan, minkä takia tää on huono paikka olla?
I can't believe it's Christmas again already. Mainoksinkin varmaan, ei ole joulu, mutta jatka vaan. I didn't buy you any presents this year. Tiedätkö, toi sattuu sieluun ja sydämeen, mutta toisaalta me ei olla tunnettu varmaankaan ihan hirveän pitkään. Vaikkakin tällä kaverilla on toi banaanipaita ja niin poispäin, niin musta tuntuu, että se ei ole nähnyt tätä banaania ihan koko elämäänsä. Et se on niinku todennäköisesti aika viimeaikainen tuttu. But I wrote you a poem. Oh shit. Tässä tulee, minkälaista vogonikirjallisuutta tässä nyt tulee, että mä tulla. No niin, tietenkin. Roses are red, violets are blue, grass is green, eggs are white, but yellow inside. Weird. Täytyy sanoa, että mä en odottanut hirveitä, mä petyin silti. It's still a work in progress. No, elä. Hutsch! Haulitko? Se on nyt sen verran tuore uutuus, että sen ammuksia ei nyt tuhlata vielä sen enempää. Mä ihan perinteisesti kitkuttelen taas peruspyssyllä todennäköisesti turhankin pitkään. Tosiaan kaikille nyt näyttää olevan haulikoita, että onkohan tän kentän juttu jotenkin tää, että täällä... No ei pers! Dude, come on! Kuolitko pois? Tosiaan hän on kyllä ammuksen niin kuin ihan kohtalaisen... riittävästi! Aika... Olipa hyvä, että hyppäsit tän alas. Tuolla on ammukseen helaa. Tulta munille! Tulta munille! Otas itse asiassa ihan noi... perinteiset. No tässä on utsin ammuksia kaiken lisäksi, mikä on aika damn nice. Jos ihan perinteisellä tyylillä, silloin haulikko, niin on sullakin, mutta se ei paljoa sua auta, koska mä oon ne äärimmäisen nopea tulittamaan. Meidän se niinku ruveta dissaamaan itteni kertomalla jonkun äärimmäisen huonon vitsin tällaista niinku... No, ei mennä siihen, mutta pippelivitsi se oli. Otapa ihan perinteisellä tyyllä ja... Ehti se saatana ampuu kaikesta huolematta. I do not like this. Tossa seinästä ammun läpi, kun mä kierrähdän tossa alasti, niin noi kaverit suolaa mut saman tien, joten mä tarvin jotain astetta vikkelämpää tulitinta tässä kohtaa. Hyvä homma. Siitä sai helaakin. Otan... Noin! Siis olisi varmaan voinut... Punk! Ai perkele, kun ei osu millään! No ei se minkään, tähän vehkeessä ainakin ammuksen tulee siihen maalle, että ruokkii varmaan ihan samalla tekniikalla kuin toi ekan kentän toi... utsi touhut, että sitä sai niinku enemmänkin kuin tarpeeksi. Minä päästän tästä alas. Oikeesti. What? Kuuluu sun mennä tästä alas. Mitäks toi? Noni, nähdään tää kuuluu mennäkin. Tulko pois päältä, niin... Ammo full. Okei, elikkä... 128 ammusta on tähän se maksimit, ja täytyy sanoa, että kyllä tässä huomaa, että ohjelmoija on tehnyt tämäkin, koska näitä kakkosen monikertoja on noi numeraalit, niin tai kakkosen potenssiin, miten nyt vaan. Poink, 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 poink! Se kaveri ei meidän usko, kun mä sanoin sille poink. Kuinka ruma tapa? Bing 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 bing. Hyvä, mutta sehän näyttää saa ämmyksiä ja paljon mulla on aika helvetissä näitäkin.
No täytyy sanoa, että mä olisin toivon, että noi vesselit olisi tullut merkittävästi lähemmäs. No hyvä. Niin, näin mä uskon jo ihan tälläkin, ettei tarvinnut lähteä potkimaan näitä. Kränk. Itse asiassa mä taisin viime osassa ihmetellä, että millä mä saan noita laatikoita paskaksi. Mä yritin ampua niitä kaikkea tyyt potkimalla. Törr. Tällaista on, kun on yöt ja päivät niin kun näin lahjakas. No. No, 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 no. Ihme kyllä siitä ei tullut sen enempää lättyyn. No, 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 no. No, ui perse. Come on! Työnnän hirveän määrän haulia sen niinku jalkoihin, et tota, eikä suostunut alistumaan sillä. Et voi että paskaa. Oh well. Mitä mä tapoin kaikki? Vaikka molemmina on niinku... Muistanko mä jo edellistäkin, että upsi daisy, unohdinkohan mä jotain. No joo, mutta joka tapauksessa mun tarkoitus ei ollut kyllä tappaa niinku keskimäärin kaikkea, että jos vaan suinkin joten jonkun veitikään voi ohittaa sillä niinku seuraamuksetta, niin luonnollisesti teen, niin... Mutta se niinku kuokospähkinä. Denny's office must be around here somewhere. Dope, eli toinen sellainen Dennikin on täällä. If we just keep following this trail of bounty hunters, we're bound to end up there eventually. Oikeastaan miksi? Niiden bounty hunteritähän pitää olla tänne jopa perässä. Ja jos ne on tämän kaverin perässä, niin miten ne tekee sen kaverin konttorissa? Vai onko se niinku olettamus kaikilla se, että tää kaveri on tulossa tää joulupukkia päin? Erikoista. Mä luulen, että... Tää... Wow! Mä jo katsoin, että tossa vaan ei voinut ponnistaa, mutta eihänpä tietenkään. Otanpas vähän pidemmän kantaman mailat. Oh, shittiks. No, oh, sieltähän se rullalaita taas löytyy. Loistavaa. Että painapa vauhtia tähän. Bing, bing, bing. No, antapa olla. Sua ei tarvita yhtään mihkään. Ha. Jos me otan sen mailat, jo vain. Toi jännä, miten toi musiikki vetää epävireisesti, kun ottaa osumaan. Itse asiassa tästä. Tänne pipin pink. Ja sit mä luulen, että nää SMG:t on se juttu. Ja se olisi kieltämättä voinut mennä nätimminkin, mutta hei, mun pelaaminen on ihan samannäköistä kuin minäkin, eli nättiä se ei voi olla. What? Oh, siitä ei päässytkään läpi. Well done. Eww, mut täällä on näppi. Noniin. Elikkä, onks toi kaveri tuolla nyt ihan vaan niinku turhan panttina? On! Ei jäädä suotta siihen makoilemaan ja... Come on. Ah. Push. Ja sano, että... Jäänkö nyt oikeesti näin? Well, goddammit, sä jäisit siihen jumiin. Ui, paska, siinä oli mailimittari.
kaiket ja mulla nyt riittää toi nopeus ilmeisesti. Toisaalta ei pitäisi olla hirveän pitkällä olisi päässyt sen rullalaudan kanssa muutenkaan. Et tota, oh well. Päästäkö B-hän? No eipä tietenkään. Bravissimo! Hyvä! Hyvä, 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 hyvä. Dun, dun, dun. It's an interesting job that, being a bounty hunter. No kieltämättä, se on, voisin kuvitella, että se on vähän semmonen, missä niin kuin ihan hirveän tasasta tulotasoa ei oo, että se on aika puuskittaista, koska mä luulen, että semmoista niin kuin, ihan niin kuin jahdattavaa ei löydy silleen tasastahtia, koska vaikka ihmiskunta nyt onkin niin kuin keskimäärin perseestä, niin tuskin nyt ihan niin perseestä. No joo, syvällistä. Eteenpäin. I wonder if it normally comes with any decent dental benefits. Mä luulen, että ei. Et ei sullakaan taas mitään ton diipimpää asiaa ollu. Eli nyt kun toi kaveri kääntyy tosta, niin voi paska, mutta mä oisin kovasti halunnut päästä niinku sen niskaan siitä. Aha. What? Mä oon aika perkele. Siis ampuks toi minun äsken ton seinän läpi? Et niinku, I call shenanigans. Toisaalta kyllähän toi niinku keskimääräisen rynkyn ammus kyllä tulee aika hyvin betonistakin läpi, että et ei siinä kai mitään sellaista niinku ihan hirveen ihmeellistä pitäis olla. Kyllä mä luotin otetaan kyllä tuplat ja juurikin väärinpäin ammuin vielä kaiken lisäksi. Tähtäisin molemmat tähän kaveriin. Tyhmä! Jop. No come on! Niinku se ei suostunut ottaa, että potku... Oh, mä pystyn tähtäämään potkun korkeut. Katoppa, mä luulin, että se on niinku aina vakiopotku. Well then. Näin! Tuo toimii keskimäärin paremmin, kun tuota, tietää, mitä tekee. Thank you. No. Se oli ihan käsittämättömän lyhyt tietämisreissu. No, oishan tuo voinut nätimminkin mennä, mutta... Roiskis. Otapas ihan perinteistä käyttöä. Ups. Jaa, mulla ei enää... Jaha. Jaa. Poink! Menihän se! Viimeinkin! Mä ajattelin, että niinku... Kuin vaan raivoisa ammattikehani mä oon. Ja vastaus on hyvin. Come on, ei ehtinyt oikein kaveri vielä niin kuin ampua tässä välissä. I don't like it. Kuole. Josko viittasit sä millään? Noi. Että laatikon rämejä ei tässä vielä niin hyvin blokkaamaan minut. I don't like it. No. Eli tässä joutuu... Oh, hello! Vieläks se rehaa siellä? Ei taida enää. Kyllä vaan. Sitkiä paskia enää. Eli tulette saamaan utsistani. Hyvä! Voinko mä... Voin! Oh. No mut hei, sehän meni kuitenkin niinkun keskimäärin jo suunnilleen sinne päin, mitä tätä niinkun normaalisti voisi kuvitella, että jollain tasolla niinkun osaavat pelaajat tätä hommaa suorittais. Väliin tulee tämmösiä niinkun hyvin lyhyitä, mut kuitenkin onnistumisen hetkiä.
Öpärp. Poink. Oh no! No! Täytyy sanoa, että sen olisi voinut suorittaa hienomminkin, mutta halusin nyt mennä jostain kummasta haulikon kanssa. Munakymppi. Sehän riittää. FTK enemies. Ketähän sä haluat, mä potkin tässä? Elikkä olisikohan näin päin. No! Noin! No niin, hyvä homma, onnistuin. Tää vaan piti löytää se niin kuin oikea jaksotus tolle. Siellä oli varmaan joku. Koska mä jostain sain sen kummallisen haulin nassuun, mutta eipä sen tainnut ollakaan. No. Come on, kuinka monta haulia toi vehje kestää? No, siellä oli helamittari ihan. Ja eihän tässä nyt oikeastaan mitään mysteeriä edes sitten ollutkaan. Mä vaan tein sitä hyvin hankalan mysteerin. Pank. Sanoinko mä tästä oikeastaan viime kerralla? Tuossa musiikissa on mun mielestä jotain sellaista hyvin niin kuin Max Payne-tyyppistä jyskytystä. Voi olla, että mä vaan kuvittelen, ja ehkä nostalgia saan ihan suottaa sitä peliä, mutta sitten mulla on semmoinen fiilis, että siinä pieni Mad Max. Max Payne, maku. Koli, ponk. Ammukseen kyllä ihan silleen... Noi, perse, älä nyt oo tommonen! Mä luulen, että tähän ei oo ehkä mitenkään hirveen fiksu jäädä. Oh niin, toi aukes tosta, no niin aivan. Hyvä homma, sehän meni niinkun jokseenkin niinkun aika lailla päin helvettiä. Security seems tighter around here. No ei kakkaa, niitä tuli aika monta siinä. We must be getting close to Dennis' office. Office. Voi kala. Probably best to stop anyone from triggering those alarms. Oh, noitako? Ooh. Bang. Toivottavasti sieltä ei tule lisää väkeä. Noi vit! Paska! Nyy. Okei, elikkä noista häräväleistä tulee toi konetykki esille. Pidetään mielessä. Ei vaikuttanut hirveen terveelliseltä lopuun viimeksi. Noi paska! Kakka! Täytyy sanoa, että se meni taas niinku aika räpeltämiseksi, kun mä tulen jakamisella tähtäisin taas samaan paikkaan kuin mihin mä ammuinkin. Hörp! Itse asiassa noin vaikuttaa siltä, että... etten nää kuolee ihan tohon samalle walkwaylle. Loistava. Ja... pääsisikö tosta näätelee niitä niskaan? Eipä juuri. Tulisiko se seuraava herrasmies? Voi paska! Tässä on nyt semmonen tilanne, että sammukahan toi ihan omikseen vai ei? Ammu vaan! Loistavaa! Toi varoitusmerkkihän olikin niinku maailman paras otto tossa. Dope. That was very specifically dope.
Nyt vaikuttaa äärimmäisen huonolta. Ui, nu. Joo. Se taas menee jo puihin niinku heti alkumetreiltään, elikkä... No voi, killin paskat teidän kanssa! Hyvä, nyt ne ainakaan niinku sanoisi hälytysaikaan, mikä on jokseenkin positiivinen juttu. Mut ihan hirveen kaunis suoritushan toi ei niinku muutenkaan kaikin puolin ollu, et tota... Mä luulen, että nyt voitais ehkä ottaa... Wait, what? Oh, tää pitäisi niinku ilmeisesti ampua paskaksi, elikkä tota... Mä harjoittelen tästä semmonen lähestymistä, elikkä... Mä hyppään, mä ammun sen pyssyille, sen jälkeen mä vaihdan haulikkoon ja laitan nopeasti ton... hidastuksen päälle. No, sanotaanko näin, että olisi se voinut huonomminkin mennä. En nyt tiedä kuin paljon, mutta tota... Kuiten niin. Come on nyt näitten kanssa. Pitää jostain ihan ihme kulmassa saada potkaistua noita härveleitä. Toi hälytyshärveli on tossa, eli jos mä otan nää nyt tästä, niin... Jos se kaverit vaikka kuolta sieltä ensimmäisenä. Dope! Se vaatii ainakin jonkinlaista keskittymistä. Olisiko kenttä siinä? Yes! Miten tää on... Ei kun niin. C on se alempi rankki kuin B. Mä melkein osan aakkosta ymmärrä, mihin suuntaan tuo tolppa etenee. Well then. Raaap. No banaani, mitäs asiaa meillä tänään on? Se on Danny! Danny! Danny boy! Danny! Tää vaikuttaa liian helpolta. Danny varmaankin juoksee samanteen karkuun ja ottaa tosta kiinni, jolle... Noo! Just kun mä sen juossu sisään ja lyönyt tuonne hidastuksen päälle ja ampunut sitä 14 kertaa haulikoa sieraimeen. Ei sitten. Aha! Look, there's Danny! Let's see if you can finally find out who put that bounty on your head. No, grab a shit. Tää kuulostaa keskimäärin tota mun reagoinnilta keskimäärin kaikkiin pelailuihin. Keskimäärin. Aaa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 
Dude, mitä? Oh no no! Joo, eli mun oli siis tarkoitus niinku juosta karkuun, no niinhän se kyllä sanoikin, että mä en vaan suoranaisesti ymmärtänyt tuota suuntaa. Nuu, nuu! Nuu, tämähän vaatii jo ihan... jollain tasolla keskittymistä. Oh, no! Pop! Mene pois! Kun toivottavasti mulla riittää nää haulikon ammykset. Hyvä, täällä saa vauhtia. No! Täytyy sanoa, että se ei ollut mikään ihan hirveän hyvä suoritus. No! Come on! Tee jotain! Mihin se mun potkulaita hävisi?
taas se hävisi. Ehkä mä yritän ehkä jotain ymmärtää potkulaudan käytöstä. Poik! Nyy. Hela. Ponk, huono kakkaa. No, pitäis... Oh, nyt mun pitää vaan ihan... Aivan muistaa dodgeekki välillä. Se ei ota minkäänlaista osumaa. Mihin kohtaan sitä pitää ampua? Nyt en niinku ihan oikeesti ymmärrä. Okei, elikkä mä hiffasin tän niinku aivan liian myöhään, elikkä mä tarviin ensinnäkin nää vauhdikkaammat luodin ulostimet ja... Bang! No, älä ammu! Älä ammu, hei, älä oo tommonen. Nope. Elä oo tommonen. No niin, hyvä homma. Okei, elikkä tän saa beitattua näinkin helpolla. Sit vaan pitää roiskuttaa tohon. Melkein tuntuu, että näillä peruspyssillä toi ottaa niinkun paremmin lämää. Voi olla, että nää niinkun osuu keskimäärin paremmin kuin toi luotisuihku. No mut hei, I did it! Come on, man! Just leave me alone! Nope. Don't let him get away! No, Et hyppään ilmeisesti perään. Näen mä. No täytyy sanoa, että... Miksi se jäi niin vielä... Niin, edelleenkin mä en ymmärrä, että saamallinen aakkos. Ja se on edelleenkin tää alimmainen pötkylä. Der! Mut hei, taas päästin yhteen bossiin ja sen yli. Et mä itseasiassa tuntuu, että tää menee niin hyvinkin vauhikkaasti. Mut mä en oo ihan varma, että kauaks mä oon nauhoittanut. Et tämmönen... Onko se oikein sana, että tämmöinen tentatiivinen seuraavan kertaan? Jos se oli näin, niin minä olen Maleskasi 2. Tämä on my friend Pedro. Tillu leipä.